Iltaa, just loppu toi elokuvakin. Mä sain elokuvan katsottua, mutta ei siitä sen enempää, niin just se loppu. Niin, ennen kuin, just kun se oli loppu, niin taas linglotettiin ovikelloa niin, että lähtee. Eikä, mä katsoin, että oliko tullut mitään viestiä, ei mitään viestiä eikä mitään. Missään ei ollut mitään viestiä, että tullaan linglottelemaan, että tultas. Että tultas niin kauheasti linglotteleen. Että tultas linglotteleen niin pirusti tultas linglotteleen, niin mitään viestiä ei tullut mihinkään suuntaan, vaan tultiin linglotteleen. Ja onkohan taas niinku, en nyt sano mitään, en sano mitään. Mulla oli tietty asia mielessä, mutta enpähän sano mitä ajattelin. Mutta sellaista, kun tiedän yhtä sun toista, mutta en sano mitään. Mutta ei siitä sen enempää. Niin, lähdetään kattoon taas tällaisia julmettuja paketteja. Tällaisia julmettuja taas. Katsotaan taas, mitä täällä on näissä julmetuissa paketeissa on. Nämä on taas näitä ihan jäätäviä pussukoita. Ihan jäätäviä pussukoita. Katsotaan, mitä näitä taas näissä tietyissä pussukoissa on. Ja nämä on solmittu niin pirun tiukkaan, että näitä ei saa erkkikään auki, kun nämä pitää leikata nämä pussukat rikki. Pitää muovipussit pistää paskaaksi. Kun nämä on solmittu siihen maan, että näitä ei saa käsin auki. Tosta vaan, saksilla vaan kylmästi noin pussukat auki. Se on siinä. Mun on jostain syystä ollut käsi tästä vähän jotenkin kipeä. Sillä puristaa ei pysty kauheasti. Katsotaan, mitä jäätävää tänne on taas tullut. Joku tämmönen hikinen lippis. Näyttää tätä ihan, ei näytä ainakaan uudelta lippikseltä. Näyttää, että on käytetty niin, että lähtee. Mä en käytettyjä lippiksiä hirveästi ota vastaan. Tai näyttääkö tämä edes uudelta? No en tiedä, mutta ei siitä tästä sen enempää. En tiedä, kuka tätä on pitänyt päässä. Niin ei siitä sen enempää siitä. Ja sitten tuli taas näitä, mistähän näitäkin taas tulee. Tätä purkkaa niin saatanasti. 200 kappaletta. Näitä ei syö erkkikään. Ei näitä syö erkkikään. Näitä ei syö pirukaan näitä purkkia. Ja näistä on päiväykset jo rokannut menemään aikoja sitten. Ei näitä syö, näitä ei vaan syö kukaan. Kattokaa nyt itekin, että koska näistä on päiväykset luikahtanut menee. Näistä vaan menee hampaat, kun näitä syö. Tää purkan makukin on ihan, sanonko mistä? Ei mistään kotosi, ihan täyttää skeidaa. Nää on roskia. Nää on roskia. Näillä ei tee yhtään mitään tällaisilla purkilla. Ei kukaan kerää tällaisia bändin tarroja tai näitä purkkaa syö erkkikään. Ei pirukaan syö näitä. Hyvä maistuu edes sijoille oikeesti. Nää on oikeesti täyttä skeidaa. Sori nyt vaan lahjoittaneet, mutta tää on sellaista. Nää ei ole ihmisten syöntiä nämä. Näistä menee vaan hampaat, kun niitä syö. Mä oon koittanut sen, niin tuntuu, että hampaat menee niistä, kun niitä syö. Sitten on joku tämmönen. Sitten on käyty oikein Piltemassakin. Kun on pitänyt hankkia Piltemän lähdevettä, niin on pitänyt käydä Piltemassakin. Varmaan on maksanut maltaita. Paljonkohan tääkin on maksanut, että Piltemästä saa tällaisia. Piltemän lähdevettä. Sitten on taas tällaisia, täyttä roskaa. Sitten on käyty ostamassa tämmönen Piltemästä. Tämmönen sikapossu, joka röhkii videollakin siihen malliin, että lähtee. Niin pitänyt ostaa tonne koiranlelu. Sitten oli tämmönen, millä ei tee yhtään mitään. Kun täältä kattoo, niin ei tule edes bengalin tiikeri tätä taustalta. Tästä ei tule, kun joku, ei tää tule mitään. Ei näillä tällaisilla mitään tee. Ja täällä on joku, mä en tiedä mikä levy täällä sitten sisällä on. Henkilökohtainen. Mikäs tää iso paketti sitten on?
2 eurolla käyty ostamassa taas tällaisia. Joku tämmönen leikkuulauta on käyty hommaamassa 2 eurolla, en tiedä onko hyvä. No, pysyis edes pystyssä? No ei se pysy pystyssä. No sitten mulla on toinen tämmönen, nyt mulla on 2 kappaletta tällaisia, nää on hyviä. Nyt mulla on 2 kappaletta tällaisia Tokmanneita, tällaisia retkisuihkuja on 2 kappaletta. Nyt on 20 litraa retkisuihkua, 2 retkisuihkua, ne on hyviä, kun on retkisuihkua 2 kappaletta. Sitten mä sanoin, että näitä ei kannata ostaa tällaisia, ei kannata tuhlata luontoa ostaa tällaisia, kun nää ei ole Tokmannin valmistajita. Kattokaa nyt, missä se valmistetaan. Valmistaja Kiina. Kiina valmistaa. Ja Tokman vaan ostaa sitä, mistä näitä tulee. Ja sitten on tällaisia. Nämäkin on Kiinasta. Nämä on Kiinasta. Ei näillä mitään tee. Mä oon sanonut se jo 1 000 000 kertaa. Niillä ei mitään tee. Ja tähänkin on mennyt 20 euroa rahaa tällaisia. Kyllä sillä rahalle on muutakin käyttöä kuin tuhlata tällaisia. Mutta ei sille voinut mitään, jos on ostettu tämmösiä. Turkinpippuri choco. Jotain turkinpippuri suklaita. Me pistetään ne nyt tänne sitten, mutta ne ei ole nyt syötävissä noin sitten. Nytten. No sitten oli joku laijon patukka. Kiitos, kiitos nyt kuitenkin. Mitäs täällä muuta pussukassa? Sitten tulee seuraava pussukka. Lähdetäänkö lätkää pelaa? Mä koitan saada roskapussin tästä. Tässä nyt menee aikaa, kun mä koitan saada roskapussin tästä. Mä en vittis leikata tätä muovipussia. Mä en vittis leikata. Kun mä avaan tän, yritän saada tän auki tän roskapussin, tai tän jäte, muovipussin yritän saada auki näppärästä, että mä saan roskapussin tästä. Lähdetäänkö pelaan lätkää? Tässä olisi lätkäainekset. Lähdetäänkö pelaan 2 kiekkoa? Mulla oli jo yksi tämmönen, oli jo aikaisemminkin. Voi pelata lätkää, sitten paljon tääkin on maksan. Ihan varmaan uskomattomasti. Jotain ultrapurkkajuttuja. Täällä on joku teksti. Saaja pitää lukea videolla ja kuvata pussukan sisältö videolle heti ja laittaa tupeen kanssa. Tervehdys Niilo 22, hyvää joulun odotusta ja lumen. Tehtiin sulle 5x5 paita, toivottavasti pidät siitä, se on hienompi kuin viralliset Niilo 22 paidat. Niin. Pussukassa on taas pitkästä aikaa tietynlainen sininen laatikko, tiedät kyllä mikä. Voitko arvostaa lahjoitukset videolla asteikolla 3-10? Mistä tuli idea tilata itsellesi monta sataa kiloa punajuurta, vai oliko se kaupallinen yhteistyö Fiksuruuan kanssa? Ei ollut kaupallinen yhteistyö, vaan fanit tilasi. Ilmoititko lohjoituksen punajuusta? Se on fanitilaus. En ole itse tilannut mitään punajuuria, enkä tilaillekaan. Näin. Oi, mikä... Tää on kyllä komee. Mutta tää toinen sitten on vähän semmonen huumorilla. Ottakaa tämä huumorilla, niin otan minäkin. Mutta tää on komee tämä. Tää on komee tämä. Mutta tää toinen on sitten... Tämä toinen kuva on sieltä tietystä paikasta, ja tämä kuva, mikä tässä paidassa on, niin tulee meikäläisen, kun meikäläinen söi mustaa makkaraa
videolla ja siitä on otettu kaappaus ja tietty ryhmä on ottanut sitä kuvan kaappauksen ja teettänyt tästä paidan. Kun mä syön mustaa makkaraa ja laitoin sitä liikaa suuhun, niin se tuli semmoinen tietynlainen kuva. Tämmöinen kuva. Tämä on, minä syön mustaa makkaraa ja tästä on tehty molokki. Näin. Niin ei tätä pidetä. Tämä paita ei ole mikään näyttelypaita, että sitä pidetään videolla päällä. Ei kirveelläkään. Ei mistään hinnasta. Tän voin kyllä pistää päälle. Että tämä näkyy paidassa tämä. Pikkulintu näkyy. Mutta tämä molokki, molokin äijä, niin se on kaapattu, kun se tietty ryhmä kaappaa, jos videolla tapahtuu jotain niiden mielestä outoa, niin se kaapataan kuvaksi ja sitten sitä rummutetaan ympäri internettiä niin, että lähtee. Se on se tietty ryhmä netissä. Tiedätte kyllä, mitä tarkoitan. En sano nimiä. Mä en sano nimiä. Mutta tiedätte varmaan, mitä ryhmää minä tarkoitan internetissä, joka kylvää tällaista, niin kun, joka kylvää propagandaa netissä. Se tietty ryhmä... Tietty ryhmä kylvää sellaista propagandaa netissä, mikä pitäisi kitkeä pois. Se pitäisi niin kitkeä pois sieltä se propaganda sieltä, että... Mut sille ei edes poliisitkaan voi mitään. Sille ei poliisitkaan pysty mitään. Ja sitten tuli tää hieno... Tuli yksi Bengalin tiikeri, että mä saan nyt Bengalin tiikerin sitten jollekin nimmarilla varustettuna Bengalin tiikerin taas lähteen matkaan. Sitten kun on sen aika, että lähdetään Bengalin tiikerin matkaan, nyt mulla on taas semmoinen laittaa sitten eteenpäin. Se on hankalaa, kun netissä tietyille henkilöille netissä, jotka on, niin niille ei voi kukaan mitään. Yes, nyt on hieno. Ai et on hieno. Ai ai, mikä teho. Nyt on kyllä komea. Tää pitää alettaa hyllyyn koristeeksi. Tätä ei avata. Tää on koristetölkki. Nyt saatiin taas koristetölkki hyllyyn. Tätä ei avata edes. On niin komea, niin sille ei avata sitten. Mut se olisi kyllä hieno sitten, että kun tota... Niin ja sit taas tähänkin saadaan taas luikautettua nimmarit. Tähänkin persposkien puolelle tulee nimmari ja sitten tääkin on tarjolla sitten Niilo 22 nimmareilla, pierutöytti nimmareilla varustettu Niilo 22 nimmari tulee tohon noin, että luikaus käy ja sen saa täältä kyllä. Mut sitä mä tarkoitin sitten, että sellaista se netti on, että netissä on se vaan, että sinne ei vaan kun kaikki pysty yhtään mitään. Heijaa! Näin se vaan menee. Se oli siinä se. Sitten täällä on tikkaria, suklaata ja sitten täällä on tämmönenkin. Jos aika käy pitkäksi, niin sit voi tehdä näin. Jos aika käy pitkäksi, niin voi tuulettaa. Tässä voi tuulettaa sitten aikansa. Näin. Mä en pysty tuulettamaan oikealla kädellä hienosti kunnolla. Näin mä pystyisin tuudattaa itteensä päin. Näin. Nonni, ja nyt se melkein sitten hajos. Se lähti siellä lupaskaksi. Se meni pyörittäessä sitten rikki. Ei voi mitään, se katkesi tuota sisältä toi pyöritys. Mä niin vinhasti pyöritin, että se sitten murtui toi
pyöritys rikki. Ei auta, ei auta muuta kuin. Ja tää on vielä joku ollut, tai joku tämmönen härski ollut tästä, kun painetaan tosta, niin se olisi tullut, antanut jotain suihketta päälle, mutta ei toimi enää, kun pyöritin sen rikki. Ei voi mitään, ei olisi pitänyt vinhasti pyörittää. Näin se vaan meni. Se nyt hajosi sitten, että ei voi mitään, sellaista se elämä on. Kun on muovipaskaa, niin on muovipaskaa, mutta se oli siinä ja sille ei nyt voinut mitään. Mutta täällä oli tikkareitakin uskomattomasti. Täällä oli taas näitä salmiakkitikkareita, mitä ei sitten nyt oteta käyttöön. Nyt tikkareita, oteta tikkareita käyttöön ollenkaan, niin mä pistän ne tänne. Täällä on edellisetkin tikkarit täällä näin, niin kun näette, niin täällä on edellisetkin vielä syömättä. Turkin pippuri tikkarit, niin sellaista. Mitäs teille muille kuuluu? Meikäläisille kuuluu ihan hyvää ja kiitos nyt kuitenkin lahjoittaneille tästä lahjoituksesta ja sellaista se. Sellaista se on, mitä tässä kirjeessä muuta oli sitten sanottavaa. Sitten, minkälaisia lahjoituksia toivoisit saavasi jatkossa ja mitä et haluaisi vastaanottaa? Mä sanoinkin justiin, että näitä ei kannata. Mä oon sanonut jo miljoonaan kertaa, että näitä tällaisia ei ollenkaan. Että siitä. Voisitko lähettää terveisiä 2003 alkuvuoden näyttelijälle ja ei ole mitään näyttelijää. Marko Repaiselle nyt ainakin voi lähteä, totta kai sinulle terve. Sitten täällä sanotaan, mukaan täällä on kirjoittu, hyvää loppuvuotta 2023 ja alkavaa vuotta 2024. Ja hymyä huuleen vaan. Näin se vaan oli kirjoitettu. Mut sellaista. Sellainen video tällä kertaa ja ei tässä nyt sen kummempaa. Mitä piditte videosta? Oliko 5/5 vai 0/5? Tämmöistä tällä kertaa, mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin näin. Mutta sellaista. Sellaiset oli lahjoitukset tällä kertaa ja ei mitään muuta kuin mä saan tästä juomat hyllyyn ja energy drink. Saadaan sitten hyllyyn taas juomia, että nyt mun on taas hyllyssä erilaisia juomia sitten. Hyllyyn, näihin kuviin ja tunnelmiin.